Bari gli altri sono Söderberg, Moberg, Korke, Uusson-pöytä, 14 teilu, 14, Pult, Kjuton. Söderberg, Moberg, Korke, Uusson, Pult, Kjuton. Korkeat Hulsson, Söderberg, Moberg, Hult, Kjuton. Pöytä 14, Moberg. Ma cosa ci tira? Non so nulla.
tuli ja mietin, että se film kautis voi vaan. Table 1.
Koivert Jan, Räsänen Hannu, Jäänimäki Sirli, Ruusvaa Matti, pöytä 5, table 5, Pulfen. Tara ja Olttiaisen ottelu siirretään pöydälle. Pöydän Korkeat, Räsänen, Jaanomäki, Ruusvaa, Teemu Pai, pöytä 5, Pulfen. Tam, Marion, Koskinen, Veikko, Salmela, Elmo, Peter Nurpu, pöytä. Tam, Marion, Koskinen, Veikko, Salmela, Elmo, Peter Nuru, Pushu, pöytä 7, Tehu 7. Schyler, Andres, Taive, Kari, Suomets, Anni-Grete, Niemitalo, Juha, pöytä 13, Niemitalo tulee myöhässä. Schyler, Taive, Suomets, Anni-Grete, table 13, Purtretto. Pehmanen, Jukka. Mikä saa Leif, Tuhtila, Juhanna, Nuström, Boris. Pöytä 14, Burt Hilton, Teemu Fortin. Moinonen, oletko pelannut? Haapea Jori. Jaasus Maris, Strömfors Hans, Ruska Sirli. Pöydä 12. Haapaja, Janssons, Strömfors, Ruske, Tebu. 12. Se selvästi, niin kun sä oot itse alkanut miettiä asiaa.
Totta kai se sun häiritsee sua. Totta kai se silloin häiritsee sua. Rahikainen Svensson pöytä. Kaksi. Putvoon. Rahikainen Svensson putvoon. Ei se välttämättä poikki oo. Räsänen Hannu. Korte ja ne pelaat. Hans pelaa tykkö. Kyllä mä se maksan, että jos näin luotetaan. Svensson Ingvar, Sturesson Magnus, Moinonen, Anttila, 54 peripuun, Eva, pyörä 11. Svensson Ingvar spelar först matchen mot Rahikainen på bord 9. Ingvar Svensson går på bord 9.